Sun pitää kattoo tää videolta. Tää näyttää ihan sikanörpiltä. Joo, älä. Joo, nyt pelataan Villager Defensea ja toi alku oli vähän randomi. Joo, alku oli vähän randomi. Oikeesti tossa pitää tehdä intro, että possutiimi pelaa tuolla animointia. Possutiimi. Oikeesti mun pitää tehdä tollanen intro tähän. Tai näihin videoihin Villager Defensesta. Ja oikeesti niihin kaikki tulee tollanen intro. Hei, paini shift. Miltä tää sun mielestä näyttää? Mä en yhtään oikeasti tiedä. Hyi! Jätkä! Ja kuka haluu muuten nähdä cheattiä? I believe I can fly. I believe... Mä oon täällä alhaalla. Joo, tiedä. Toi kauheita häkkäreitä. Noin kaksi oikeesti kauheita häkkäreitä. Oikeesti, siellä on tikkaat. Älkää kertoko poika 400, että mä tiedän siitä. Mitä sä sanot Nonuksesta? Mitä? Ei, miten toi paikka on sitten tonne? Wow. Tube, say hi to you. Say hi to YouTube. Kato tätä. I believe I can talk. No hei. Mä pääsen sua korkeammalle siitä, tästä jos haluan. Haluat sä tietää miten? I am up over here. Me ollaan samalla korkeudella, tiedätkö just nyt? Bilet kaikki silleen, oh yeah! Hei, tiedätkö mistä tehdään zoomi? Kontrolli. Control. Noin, nyt tee sitä. Nyt mun on pakko ottaa screenshotti. Ja sit tulee joku animaatio. Ei hitsi, tää näytti niin randomilta. Aha, nyt mä osaan zoomata, kiva juttu minulle. Hei possu, ne yrittää tulla tänne, autaa. Apua, ne muuttautuu mun taloon, jättäkää taloon. Mitä? Ei itse mä osaa käyttää tätä. Jätkä cheattaa sen. Mitä? Ai tää alko. Kuule mitä? Ai tää alko. Kalkku. Minne mä nyt on? Hei, juokse piiloon jonkun puun päälle. Mä oon puun päällä. Tiedätkö mitä? Mä oon paikas, jos mua ei voi shootata. Missä sä oot, poika? Altan täällä. Tuu tänne keskelle. Tänne susimustaan metsään ja säätöön ja tänne. Hei. Tuut sä. Poika. Moi! Ai Kelsi! Mitä? Miten ne? Siinä oli äsken. Tomba! Mä näen sut. What? I believe I Eikö can totas fly. huppiin? Mä toin ihan viimeisen itemin enchantin. Täällä equipment sopis. Niin, mitä tuosta? Se, että täällä on villager zombi. Joten yksi villager kuollut. Tai itse asiassa parikin. Mä löysin yhden gemi. Elämäni on nyt elämäni ei oo enää tarpeetonta. Ja tiedätkö mitä? Tää on ihan surkea mappi. Joo. Hävitteis mä jo? Ei. Eikö joo? Ei vielä!
Ei ihan vielä. Hitsi, hyvä meillä on refillaajia. Koska villagere ei voi refillaa. Kitillä. Auta! Hei, refilla! Se villager. En mä refillaa. En mä refillaaja. Eikö sä ole espavina? Mä oon tankki. Wow. Jätkä, I believe I can hacks. Hei Olli, ovi kiinni. Jolle? Olli. Hei Olli, ovi kiinni. Sitä pitää aina sanoa tolleen. Jos mä pystyn, mä editoin ton nimen pois. Tää tankki on mutta ihan surkea kitti. Apua, täältä spavnaa. Täältä spavnaa bossi. Bossu, et sä muista, että se ei oo bossua, mut kun se vika. Se on bossi. Bossu ja... Bossut on valaita. Ai saa! Mistä mä teleporttasin jonnekin? Nyt oikeesti. Mä teleporttasin zombin viereen. Mit? Näet sit videota ainakin. No mä oon vielässä, mä uskon sua. Kuolit. Help. Mä ostan uuden miakan. Mulla on jo. Ehe! Uudes World Eve, Saltness Eve. Mulla ei oo vuoden. Mikä sun damage on? Plus mikä? +9. On +5. Nää kammat näköjään taitaa päivittyä aina välillä. Ja tiedätkö mitä? Iron chestplate. 2. Haluatko sä toisen? Oot mä tuun sinne ylös. Nyt mä tiedän miksi joku ostas ruokaa. Oi, hei. Tietysti sitten vähän paikkaa. Mä ostan kalaa. Sit kun mulla on rahaa. Mulla on. Niin mullakin. I wanna eat my fish. Tuokohan tästä tossa on, että me kämpitään täällä kunnes mä ainakin kämppään täällä vaan siihen. Kato mikä mulla on. Aha. Saisin mäkin. Oho. Kiitos. Nyt ei ainakaan kuole niin helposti. Kanttii syödä tällainen yksi, koska jos ei oo täydet HP:t mun ainakin. Lähetään hei. Adventure. Jos me kuollaan, niin me ei menetetä kumminkaan mitään paljon. Mä menetän, koska mulla on tää oopperen miakka. No ei se ees oo kovin OP. Saltness 4. Ja yksi villager on kuollut. Tiedän siitä, että mä tapoin sen. Ja sain siitä, tai no mä en tappanut sitä, mutta se tapettiin ja mä sain sen gemit. Hehe. Mä tastun pakoon, koska mulla on vähän ongelmia, koska mulla on vähän enemmän ongelmia, koska mä tarvitsen jotain parempaa asetta. Tai armoria. Noin, nyt mulla asentaa nämä nahkaset pöksyt, niin vähän enemmän armoria. Ja nyt paljon. Miten nyt tappoi mut? Mä olin ihan sairaan kaukana niin. Hei, mulla on piikikäs yksi nahkahousut. Seitsemän gemme. Tässä on spidereitakin näköjään. Niin, se on Wave 10 vai Wave 12 niin tulee se. Mistä näkee veivi tai tosta? Hei Olli, me laittaa taas ovi kiinni. Hei Olli, ovi kiinni. Tää on epämukavaa tehdä noin videossa. Hei. You failed to save villagers. We failed. I wanna kill you. Ossu nyt mennään johonkin. Joo. Tää video tulee ehkä tube, moikka.